Softglue on ilmatäytteinen ja kertakäyttöinen alusastia. Pehmeän ilmatäytteen ansiosta se on potilaalle miellyttävä käyttää. Se vähentää osaston hajuhaittoja ja hoitoon liittyvien infektioiden riskejä. Softglue kestää 270 kilon painon ja sen imeytyslevy pystyy sitomaan 700 ml virtsaa itseensä. Ota Softglue pakkauksesta ja taittele se auki. Täytä Softglue ilmalla. Käynnistä pumppu, ota siitä tukeva ote ja vie sen kärki mustalle ilmaventtiilille Softgluен sivulla. Alusastia täyttyy ilmasta noin 10 sekunnissa. Täytetty Softglue tuntuu napakalta käteen. Käännä imeytyslevy alusastian pohjalle pussin suuntaisesti. Käännä sulkijateipin reunukset ilmapatjan ympärille. Nyt Softglue on valmis käyttöön. Käytä Softglueta samaan tapaan kuin perinteistä pestävää alusastiaa. Softglue kestää enintään 270 kilon painon päällään. Jos potilas ei pysty nostamaan lantiotaan, käännä potilas kylkiasentoon, aseta Softglue sängylle ja käännä potilas kylkiasennosta alusastian päälle. Käytön jälkeen ota alusastia pois potilaan alta. Voit hävittää myös WC-paperit ja kertakäyttöhanskat Softgluen sisällä hygienisesti. Tyhjennä Softglue ilmasta vetämällä irrotusteippi alusastian kyljestä irti. Sulje Softglue irroittamalla sininen sulkijateippi ja painamalla liimapinnat vastakkain. Sulkemisen jälkeen voit varovasti puristaa ylimääräiset ilmat pois. Softglue voidaan hävittää poltettavan sekajätteen seasta.